Mitä me tehdään tänään? No vittu mieti. Ollaanko me ulkona tänään? No vittu mieti. Pelataanko me tänään? No vittu mieti. Ok, lannetaan koko yö. Jee. Moi. Moi. Mikä päivä tänään on? No vittu mieti. Kysynkö mä sitä jo? Joo. No, ihan sama. Mikä viikko tänään on? Joku. Joo, ok. No, kuinka monessa päivä tänään on? Enis. Ok, no. Niin tässä olisi semmonen Ismo-pappa. Ja se loppuisi siihen. Et kello tulee minuutti. N, Y, T, ja nyt.